5 seikkaa, jotka ennustavat taloudellista menestymistäsi yrittäjänä ja vaurastumistasi. No niin, Haikaraisen Timo tässä moi. Mä käyn tässä vuoden aluksi tässä viihtyisessä ympäristössä. Tämä ei ole kuulustelukoppi, vaan tämä on Junan puhelinkoppi. 5 seikkaa, jotka ennustavat taloudellista menestystä ja vaurauden karttumista yrittäjänä. Toisaalta taas näiden puuttuminen on sellainen merkki, että se voi olla hyvin vaikeaa, tai jos sinulla on tiettyjä ominaisuuksia, joita kannattaisi ehkä karsia, joita lähdetään suoraan liikkeelle. Ensimmäinen on ajatusmaailma rahaan ja vaurastumiseen. Eilen just katoin sattumalta katsoessani uutisia, tuli sieltä Areenasta suositus tällaisista. Siinä oli sarjassa muistaakseni Bill Gates, Jeff Bezos ja Mark Zuckerberg. Siinä voi olla joku muukin, mutta tässä oli sitten tällainen hyvin niin kuin kielteisen klanginen dokumentti Bill Gatesista, jossa etsi kaikki mahdolliset syyt, miksi hän on maailman pahin ihminen. Ja siellä varmasti oli jotain tottakin, mutta se oli hyvin yksipuolinen ja pyrki selkeästi, koska mä tunnen viestintä aika hyvin, iskemään sellaisiin triggereihin, jotka ihmisillä on sisällä siinä, että vaurastuminen on pahasta, rikkaat ja varakkaat ihmiset on huonoja, ilkeitä, sadistisia jopa. Joten jos sulla on tällaista ajatusmaailmaa, niin sun pitää ensin pyrkiä muuttamaan se. Minkä takia? Koska sä et pääse eteenpäin sillä ajatusmaailmalla. Koska kukapa meistä haluaisi tehdä juttuja, jotka on lähtökohtaisesti pahoja. Eihän se näin ole. Yleensä suurin osa ihmistä on tällaisia, ainakin mitä mä tunnen ihmiset, jotka on varakkaat, niin ne on hyvin niin kuin joviaaleja tyyppejä ja heidän kanssaan on tosi helppo tulla toimeen. Ja on tosi helppo tehdä yhteistyötä heidän kanssaan. Hyvin harvoin heistä on hirveästi pahaa sanottavaa. Okei, tässä ei kaikkea yksityiskohtia, miten sä tän teet, niin pääse käymään läpi, mutta mä annan kakkospointsiksi vinkin, että valitse seurasi. Tämä ei tarkoita sitä, että sun pitäisi esimerkiksi hylätä ystäviä, siellä on sellaista ajatusmaailmaa, minkä mä äsken sanoin, eli esimerkiksi, että varakkuus on pahasta, kaikki varakkaat ihmiset ovat pahoja, ilkeitä, huijareita, kaikkea tällaista näin, ja repii kaiken vaan muiden selkänahasta. Jos sulla on tällaisia ystäviä, jotka jatkuvasti tämmöistä juttua jauhavat, niin eihän heitä tarvitse kokonaan hylätä, eikä siinä ole mitään. Monessa ihmisessä on valtavasti erilaisia puolia, loistavia puolia, vaikka ajatusmaailma tämän suhteen voisi olla erilainen, ja sehän tekee tästä elämästä rikkaan, että meitä on erilaisia ihmisiä, mutta on tärkeää, että sä hankit sitten vaikutuspiirissä sellaisia ystäviä tai sellaisia materiaaleja, joissa sitten tulee tällaista positiivista ajattelua tämän asian suhteen. Esimerkiksi videot on tässä aika hyviä, niitä voi kuunnella ja ne ikään kuin luo tätä ajatusmaailmaa. Tiettyjä kirjoja, esimerkiksi legendaarinen Napoleon Hillin Think and Grow Rich, tämän tyyppisiä kirjoja, ne on hyvin hyviä tämmöisen ajatusmaailman sisään ajamiseksi. Okei, juna näköjään pysähtyi, tuli pieni heilatus, ei se mitään. Seuraavana, kun tämä on kunnossa, nyt on aika laatia taloudellisia tavoitteita. Tämä on äärimmäisen tärkeää, mutta hyvin harvalla on näitä. Ja miksi tämä on tärkeää? Vaikka mulla on ollut taloudellisia tavoitteita tuolta 2000-luvun loppupuolella tosi tarkasti ja tosi haastavasti, oikeastaan tonne 2022 vuosi oli ensimmäinen, tai oikeastaan 2022-2023 vaihde, jolloin mulla ei hirveästi ollut niitä, koska mä laitoin erittäin isoja tavoitteita mun rakkaan harrastuksen, eli musiikin edistämiseen. Levytyksiä ja tällaisia asioita halusin viedä siinä eteenpäin, haluan edelleenkin. Mutta kun mä en tehnyt silloin oikeastaan taloudellisia tavoitteita itselleni, mä huomasin heti, että mun taloudelliset tulokset rupesivat heikkenemään merkittävästi. Siitä huolimatta, vaikka mä olin ikään kuin ajanut niitä asioita tavaksi todella systemaattisesti jo hetkinen, silloin tuli 3-14 vuotta. Mutta tämä oli mulle taas hyvä opetus siitä, että niitä tarvitaan. Eli tietynlaisia tavoitteita, mulla on tiettyä materiaalia, johon mä laitan linkin tuohon alle, jossa on erilaisia ihan systemaattisia menetelmiä, mitä mä oon itse käyttänyt ja kehittänyt tähän aiheeseen, mutta se on tärkeää, että sä laatit jonkunnäköisen tavoitteen sille, minkälaisia seikkoja voi olla liittyen tulotasoon, voi olla säästämiseen, sijoittamiseen, jne. Että sä niitä laadit ja pyrit sitten toteuttamaan. Pitemmän aikavälin tavoite, vaikka kuukausi, se olisi ehkä keskipitkä, se on tavoite vuosi,
Voi olla toki vielä pitemmällä siitä. Ja sitten tämän pitäisi jakautua tietyiksi päivittäisiksi tai viikoittaisiksi tavoitteiksi. Okei, hyvä. No sitten seuraavana tulee tällainen juttu, joka houkuttaa meitä kaikkia johtuen siitä, että me ollaan sosiaalisia eläimiä, joihin vaikuttaa hyvin paljon erilaiset tietynlaiset laumapaineeseen riittyvät vietit. Ja tämä on se, että erittäin monet ihmiset, itse asiassa suurempi osa ihmisistä, suuri osa ihmistä haluaa mieluummin näyttää varakkailta kuin olla varakkaita. Mitä tämä tarkoittaa? Tarkoittaa sitä, että heti jos rupeaa olemaan jonkun verran ylimääräistä, vaikka ei olisikaan, jotkut ihmiset tekee sitä jopa velaksi, sen sijasta, että se raha investoidaan viisaasti niin, että se tuottaa esimerkiksi osakkeet, osinkotuottoa, kiinteistöt tai kiinteistörahasto-osuudet, vuokratuottoa tai niissä rahastoissa tietynlaista osinkotuottoa tai joka tapauksessa sinne rahaston pääomaan lisää, niin ostetaan esimerkiksi merkkilaukkuja, hienoja merkkikelloja, ensimmäisenä heti pistetään kaikki rahat kalliiseen autoon, jne. Ja mä tunnustan, että mä oon itse tehnyt ihan samanlaisia virheitä. Mä esimerkiksi ensimmäisen kerran, kun mulla rupesi olemaan niin kuin vähän muutakin kuin vaan, että kaikki meni vaan siihen päivittäiseen elämiseen, niin munhan piti heti saada sitten tällaista nuorta menestyvää herrasmiestä vastaava menopeli, eli oli pakko ostaa tämmönen hieno auto. Ja silloin mä itse asiassa sitä varten likvidoin tiettyjä mun osakkeita, jotka sitten raketinomaisesti nousi. Jos olet pörssistä kiinnostunut, sellaiset nimet kuin Stonesoft, taikka Cargotec ja Revenio Group, erityisesti tämä Stonesoft ja Revenio Group. Jos ne soittaa kelloja, että mikä niiden arvo oli joskus 2010-luvun vaihteessa versus mitä se arvo on nykyään, tai mikä se oli Stonesoftilla sen ostotarjouksen tullessa, niin tiedät, että mä menetin aika paljon fyrkkaa siinä. Siis siitä tuli tosi kallis auto mulle. Mutta näitä ei kannata peräpeliä liikaa katsoa, oppimispaikkoina kylläkin. Eli tämä pyrin olemaan mieluummin varakas kuin näyttää varakkaalta. Koska mä voin sanoa sulle, että ihan valtaosa tämmöisistä vaikuttajista, jotka tuolla pyörii ja hyörii kaiken maailman merkkikamojen kanssa, niin siinä on mennyt viimeiset pennoset tai joskus jopa lainarahaa. Ei tietenkään kaikilla, mutta tämä on monesti tosi voimakkaasti luotua illuusiota, joten se on ymmärrettävä, että se vaikuttaa meihin paljon, mutta pyri siihen, että se vaikuttaa sun mahdollisimman vähän tässä asiassa. Okei, sitten viimeisenä kehitä itsesi jatkuvasti. Eli oikeastaan keino siihen, miten sä pystyt ensinnäkin luomaan, koska toi edellinen oli säästäväisyyttä. Pelkkä säästäminen ei pitkässä pelissä ole kaikin tehokkainen. Se, että syö vaan pelkästään aina punaisella merkattua tarjoushernekeittoa, niin ei se ole se juttu. Kannattaa mieluummin ylimääräinen pistää tuottavia assetteihin, joo kyllä, mutta kannattaa myös pelata siinä mielessä lainausmerkissä hyökkäyspeliä, että jos olet palkkatyöntekijä, hakemaan palkan korotuksia, haastavampia työtehtäviä ja muita, mistä jää enemmän sitten sinne sivuun, jos me ajatellaan varakkuuden kertymistä. Jos olet yrittäjä, mieti sitä, miten sä voisit tehdä toiminnasta tuottavampaa. Ja monesti se tapahtuu tavalla tai toiselle itsensä kehittämisen kautta, joko ydinosaamisen kehittämisen kautta. Mä oon kirjoittanut tuohon mun blogiin, sä voit laita linkin tuohon alle, niin parhaan tavan menestyä mikroyrittäjänä on se, että teet itsestäsi rumasti sanottuna helvetin hyvä siinä, mistä sä teet. Sitten kannattaa pyrkiä myös taitojaan viestinnässä, myynnissä, markkinoinnissa kehittämään. Ja sitten myöskin, niin kuin mä alussa sanoin, sen ajatusmaailman. Koska se pitää ensin fiksata, jos sä ajattelet, että varallisuuden kerryttäminen ja vaurastuminen ja tämmöinen pahasta. Jos se on sulla vähän alitajuinenkin ajatus tuolla, niin sulla tulee olla tosi vaikeaa, joten siinäkin kannattaa kehittää itsensä. Tällaisia ajatuksia tänään. Tämä oli hiukan improvisoitu, mä vaan nopeasti tuohon hotellin muistilappu vihkoon kirjoitin nämä pointit tuosta ylös.
Mutta nämä on tärkeitä ja nämä on käytännössä erittäin toimivia. Tsekkaa, tuossa on myös yksi semmonen, jos on valtavasti, tää oli lyhyt video, siellä on 7 tuntia materiaalia, jotka liittyy tähän juttuun. Joten tsekkaa se tosta alta ja siihen on nyt tosi hyvä etu voimassa, joten toimi nyt. Se kannattaa. Tästä on hyvä jatkaa vuotta ja tehdään tästä erinomaisen hyvä vuosi monessa mielessä. Se on moro.